tapahtumasarjan, joka johtaa erilaisten rikollisjoukkojen löytymiseen. Ja etsijänä toimii tuttu englantilainen taistelupari. Tom, go get some Coca-Cola. Tytöstä niin levottoman tekee. Tuota poikaa ei saa hän mielestään. Poika villi on ja vapaa, ehkä tänään tytön tapa. Hän tietää, pojassa on tyyli. Tyttö tietää, pojassa on tyyli. Real sports, real power. Sports Lace Jogger. Uusi hitline, täynnä supertähtiä. Ahaa! David Lee Roth, Cher, Sting, Kim Wilde. Fleetwood Mac, Tiffany ja monta muuta. Osta uusi hitline! Jotain on tapahtunut. Lisäsimme kameen saippuaan puhdasta glyseriiniä ja loimme täysin uudenlaisen kameen. Sen runsaan kermamainen vaahto hoitaa ihoasi pehmeästi ja hellästi. Tunne on kuin silkin kosketus. Uusi kamee glyseriin. Silkin pehmeyttä ihollesi. Sinä minä. Mikä se on, kun kieppuu ja kiikkuu, liikkuu yllä kaupungin? Kuka se on, kun lentää ja kiitää kertamaksulla tietenkin? Särkänniemi! Arpaa hupaa! Ragazzi, mitä mukavaa saatalle satasella? Ragazzin raikkaat skottideuleet vain 99 vaatehuoneesta. Holiday Hits, huippuhitti tuplana. Meillä Kim, London Boys, Sinitta. Colors. Color on the new republic. Kesän tanssittavin Bamboleo. Osta mukaan Holiday Hits. Häikäilemätön tappaja. Kaunis panttivankka. Kaksi miestä heidän jäljillään. Kiihkeä ajojahti. Sidney Poitier, Tom Berenger, toimintatrillerissä, tarkoituksena tappaa. Jokin pojasta niin levottoman tekee. Tuota tyttöä ei saa hän mielestään.
tyttö kaunis on ja viile, mitä katseessa piilee, poika tietää, tytössä on tyyli. Hän tietää, tytössä on tyyli. No, se on tärkeä matsi tänään. Sä täyttä tosi ravitsevan aamiaisen. Paljon proteiinia ja vitamiinia, niin pärjentää. Eikö se ole mitään hyvää kans? Totta kai! Kellogg's Cornflakesista sä saat vitamiineja, proteiinia. Saa vai? Ja se maistuu hyvältä. No onhan tässä voiton maku. Kellogg's Cornflakes. Ravitseva aamujakku.